Mä kerron sen kohta, mutta me tehdään nyt äkkiä yksi häiriö. Mun tuli niinku päiväkodista. Me oltiin ulkona. Keitä sieltä tuli? Mä olin tekemässä hiekkakakkuja. Mulla tuli kauhea ripuli. Onko sieltä tuli? Mä en kertonut sen päiväkodin tädille. Päiväkodin täti kysyi, miksi mulla on kauhea sellainen paksu klöntti ripussa. Mä sanoin, että mulla tuli ripuli. Niin. Sitten päiväkodin täti pesi mun pepun. Se oli aika noloa. Sitten toinen. Mä olin päiväkodissa, mä olin tulossa vessasta. Mulla oli housut alhaalla. Ja mä huusin moi Ulla-Maija. Vähän noloa. Tai siis saman päiväkodin. Päti. Mut enää mä en oo päiväkodin. Tai siis mun pikkusisko on nyt siellä ryhmässä, missä mä olin silloin 5-vuotiaana. Niin, mutta se Ulla, tai se mun, no Ulla nyt ihan sama. Se mun päiväkodin täti on toisessa ryhmässä. Mun pikkusiskolla, ketä on 5. Sama ikäinen silloin, kun mä olin menossa sinne. Tai tälleen. Niin se, niin sellä on nyt sitten eri. Mut sama päiväkoti. Ja tämä video oli tässä. Kohta minä lopetan.